Mahtava olla tässä, kun oikea velje tuossa vanhimmisto siunaa, niin saa kokea, että haluaa antautua, mitä Jumala haluaa antaa. Ja joskus olen sanonut sillä tavalla, että kyllä mies saa olla voimassa ja voitelussa, mutta täytyy siellä toisellakin puolella sydämet avautua, että Jumala pääsee ilmestymään ja puhumaan ja koskettamaan meitä. Meillähän on tänään mahtava päivä siinä mielessä, että meillä on Jeesus, joka on ylösnoussut. Hauta on todella tyhjä ja iloitsen itsekin siitä, että saan olla siinä mielessä elämässä, että hän tuli eräänä päivänä minunkin elämääni ja muutti sen elämän ja toi kuolemasta elämään. Sai kokea synniton anteeksi annettu, sai kokea sen, että voima tulee Jumalalle. Ei sitä kukaan ihminen meille pysty antamaan. Ja sinä, joka olet täällä tänäkin päivänä, kuule, odota Jumalalta. Kun Jumala rupeaa antamaan, kun Pyhä Henki alkaa koskettamaan meidän sisäistä maailmaa, että sinne tulee semmoinen synnin tunto, niin kyllä siellä kukaan tulee semmoinen kaipuu. Mä haluan rientää sen ristin juurelle, missä minun vapahtajani Jeesus kuoli. Minun synkeni tähden, kantaa minun kipun ja sairauden. Rangaistus oli todella hänen päällänsä, että meillä saa olla lepo ja rauha tässäkin hetkessä. Mutta Jumalan sanan avaan täältä Johanneksen evankeliumista, sen 21. luvusta. Luemme luvun 20, siitä jakeesta 1. Mutta viikon ensimmäisenä päivänä Maria Magdalena menee varhain, kun vielä oli pimeää hauralle, hän näkee kiven otetuksi pois haudan suulta. Niin hän rientää pois ja tulee Simon Pietarin luo, ja sen toisen opetuslapsen luo, joka oli Jeesukselle rakas. Ja hän sanoo heille, ovat ottaneet Herran pois haudasta, emmekä tiedä, mihin ovat hänet panneet. Ja jakeesta 11. Mutta Maria seisoi haudan edessä ulkopuolella ja itki. Kun hän näin itki, kurkisti hän hautaa. Ja hän näkee kaksi enkeliä valkeissa vaatteissa istuvan toisen pääpuolessa, toisen jalkapuolessa, siinä missä Jeesuksen ruumis oli maannut. Nämä sanoivat hänelle, vaimo, mitä itket, hän sanoi heille. Ovat ottaneet pois minun Herrani, enkä tiedä, mihin ovat hänet panneet. Tämän sanottuahan kääntyi taaksepäin, näkee Jeesuksen siinä seisovan, eikä tiennyt, että se on Jeesus. Jeesus sanoi hänelle, vaimo, mitä itket, ketä etsi? Tämä luuli häntä puutarhuriksi ja sanoi hänelle, Herra, jos sinä olet kantanut hänet pois, sano minulle, mihin olet hänet pannut, niin minä otan hänet. Jeesus sanoi hänelle, Maria, tämä kääntyi ja sanoi hebrean kielellä, rabuni, se on opettaja. Taivaallinen Isä, kiitos, että sinä puhut meille. Jumalan kirkkauden iälti kestävän sanojesi kautta. Tässä sinun palvelijanasi Jumala voitele, ei ainoastaan minua, vaan voitele oma sanasi. Tule Pyhä Henki, tule tulen lailla ja tuulen lailla ja kosketa Herra sisäistä maailmaamme. Jeesuksen nimessä, aamen, aamen. Sanoma vie meidät tällaiseen elämän tilanteeseen, jossa on kysymys Mariasta, perästä naisesta, joka oli Magdalasta kotoisin sieltä Galilean järven lähettyviltä sieltä Israelin kansan keskeltä. Siellä oli tällainen kylä ja Maria oli sieltä kotoisin. Mutta jotakin Marian elämässä tapahtuu sellaista. En tiedä milloin se tapahtui ja missä elämän tilanteessa Marian elämä muuttui. Mutta Raamattu kertoo, että Marian elämää tulee kohokohta. Ja tämä kohokohta oli niin valtava, että hän kohtaa elämän Jeesukseen. Ja tiedättekö aina silloin, kun kohdataan Jeesus, olisi sitten henkilökohtaisesti tai jossakin kansan keskellä,
niin aina siellä, missä on Jumalan poika, niin alkaa aina tapahtumaan jotakin sellaista vapauttavaa. Katsokaa, Jumalan poika tuli sitä varten, että hän tekee tyhjäksi perkeleetoit. Hän tuli sitä varten, että ihminen saisi kun kohtaa Herra, pääsee sisäisesti kokemaan vapauden. Tiedättekö, sisältä käsin aina lähtee, kun Jumala alkaa koskettamaan ihmistä. Mutta nyt kun tämä Maria kohtaa siinä Jeesuksen, niin Raamattu kertoo, hän vapautuu ei ainoastaan synnin kahleista. Ei vapaudu oikeastaan sellaisista, sanoisinko ne häiritsevistä tekijöistä, mitä oli hänen elämässä. Vaan Raamattu sanoo, Jeesus vapauttaa myös seitsemästä riivaajasta. Hän saa kokea valtavan muutoksen tuossa hetkessä elämässään. Mutta ystävät, palataan nyt joitakin päiviä, 3 päivää taaksepäin tästä ja mennään tuohon pitkä perjantai vähäksi aikaa. Mehän muistamme tuon pitkä perjantai, mitä silloin oikeastaan todella tapahtui. Jeesushan oli otettu kiinni siellä torstai-iltana Getsemaanissa ja sitten hänet tuomitaan kuolemaan ja hänet viedään sitten Golgatan ristillä aamulla 9 aikaa. Kiitos. 9 aikaa siellä hän on naulojen välissä keskellä ristiä. Ja kun siellä Jeesus on keskellä ristiä, niin Raamattu kertoo meille, että kyllä siellä on paljon ihmisiä siellä ristin lähettyvillä. Kyllä mä uskon, että siellä oli monenmoista tallaajaa, monenmoista miestä ja monenmoista naista. Oli varmaan nuorempia, oli vanhempia ihmisiä. Mutta Raamattu kertoo, että Maria Magdalena on siellä paikalla. Ja mulla on tullut tietenkin semmoinen, kun hän katselee omaa Jeesustansa, omaa vapahtajaansa tuossa hetkessä. Niin mä niin kuin näen sen, että kun Jeesus oli niin kuin muoroltaan, ei ihminen muoroltaan, vaan niin oli runneltu Jeesus, niin varmasti Maria saa kokea sellaista shokkielämää tuossa. Voiko tämä olla totta, että minun vapahtajani Jeesus on tuolla ristillä? Voiko tämä olla totta, että hän on tuolla verta vuotana, rikki revittynä, sillä lailla ihmisten häpäisemänä ja pilkkaajana? Kun Maria siinä on, niin hän kuulee, kun Jeesus jotakin sanoo siellä, mutta hän sanoo nuo sanat, Jeesus, se on täytetty ja silloin hän antaa henkensä. Niin mä uskon tällä tavalla, että Maria varmaan ajattelee siis, voiko tämä olla totta, mitä hänen korvansa kuulee. Voiko tämä olla totta, että minun Herrani Jeesus kuolee tuossa Golgatan ristillä. Ja hän ei ole uskoa silmiä, että tämä on totta. Ja minä uskon tuossa hetkessä laskeutuu jotakin Marian sisäiseen elämään. Varmasti sinne tuli sellainen pimeys hänen elämäänsä. Onko minun Jeesukseni kuollut? Hän koko ajan inhimillisesti tuossa hetkessä. Onko minun vapahta, joka vapautti minut juuri ei pitkää aikaa sitten. Nyt on tuossa elämän tilanteessa. Voiko tämä olla totta, että minun Herrani Jeesus Kristus kuoli. Olen ajatellut tällä tavalla, että varmasti Marian elämään tuossa hetkessä laskettiin aivan sellainen niin kuin ristin varjo hänen elämäänsä. Ei hän ollut sitä aikaisemmin kokenut elämässään, koska hän oli ollut Jeesuksen seurassa ja tuntui kaikki niin hyvältä. Jeesus kosketteli ihmistä, paranteli ihmistä, antoi syntejä jo silloin anteeksi. Mutta tuossa hetkessä minä uskon tällä tavalla, että risti rupesi painaa myös hänenkin elämässä. Hänkin tunsi sen varjon omassa elämässään. Kiitos taivaan Isältä, siunaa tätä tilaisuutta ja anna Jumalan henki kosketella oikein meitä. Me saamme kokea, että sinä olet Pyhä Henki täällä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen kanssa. Olihan Jeesus aikaisemmin varmasti puhunut monta kertaa, mihinkä hänen tiensä loppujen lopuksi vie. Ja kyllähän Mariakin oli varmasti siitä kuullut. Ja varmasti hän oli kertonut niille, jotka oli häntä seuranneet, varsinkin omille opetuslapsilleen. Varmasti he olivat
Jeesus oli puhunut, että hän tulee tekemään isän tahdon ja se on minun leipäni, että minä teen taivaallisen isäni tahdon. Ja minä tulen eräänä päivänä kuolemaan, että niin sun jyvä tulee putoamaan maahan ja kuolemaan. Ellei näin tapahtuisi, niin ei se tuottaisi mitään hedelmää. Hän tuottaa tässä sitä, että muistakaa ja ottakaa vaari sitä, mitä minä teille sanon. Ja olen kokenut näinkin monta kertaa, että tuossakin hetkessä, kun tämä Maria ja nämä opetuslapset, vaikka ne oli kuullut sen asian, niin se jotenkin meni heidän päänsä yli. He eivät ottaneet niin kuin vakavasti Jeesusta ja kun hän yritti puhua, niin jopa Pietari tulee siihen tilanteeseen ja sanoo, että eihän se voi olla mahdollista, että ei kai sinun pidä mennä mihinkään ristille. Että sehän on kirouksen puu, jossa sinne meitä, että älä hyvä mies tällaisia edes tuo meille esiin. Mutta Pietari ei liioin ymmärtänyt, että Jeesus joutuu tekemään isän tahdon Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja tiedättekö, monet loukkaantuivat loppujen lopuksi Herraa Jeesuksen. Monet loukkaantuivat, siellä sanotaan Johanneksen evankeliumin 6. luvussa, siitä kun Jeesus puhuu tästä elämästä ja kuolemasta, elämän leivästä, että kuinka tulee päivä, että teidän pitää niin kuin syödä minun lihani ja juoda minun vereni. He eivät ymmärtäneet, että Jeesus puhuu Golgatan työstä heille. He eivät tajunneet sitä ymmärtäneet sisimmässä, että nyt on kysymys siitä, että minä joudun lunastamaan teidät. Minä joudun sovittamaan teidät henkilökohtaisesti. Myös sinutkin Maria, sinutkin Pietari, sinutkin Matti ja Maija. Hän joutuu tekemään sen Golgatan keskimmäisellä ristillä. Olen joskus miettinyt, ei ollut mitään helpompaa tietä Herralla. Ystävät, ei ollut. Se täytyy mennä loppuun saakka. Hänen täytyy tehdä se kärsimys omasta elämästä. Ja hänen täytyy ruveta kantaa sitä ristiä. Hänenkin päälle tuli se varjo. Ja se vie eräänä päivänä Golgatan keskimmäiselle ristille. Ja tiedättekö, monet loukkaan, kun Raamattu sanoo siinä Justin Johanneksen evankeliumin 6. luvussa, muistaakseni jae 63, hän tuo tätä asiaa, niin siellä tämä on liian kovaa puhetta. Heti 70 lähti ulos siitä tilanteesta. Tämä on liian kovaa puhetta, Herra, ei me haluta tätä ottaa vastaan. Ystävät, loukkaako tämä teitä tänä päivänä, kun Jumala pyytää meitä loppujen lopuksi kapealle tielle, kuoleman tielle, ristin elämän tielle. Se joskus maksaa jotakin sinulle ja minulle. Se ei ole vain, että me vihellelle mennään. Ei me olla aina yläsalissa. Sitäkin se on, kun Herraa seurataan. Mutta ystävät, joskus risti alkaa painamaan meidän elämästä sillä tavalla, että me joskus jopa joudumme huutamaan, Jumalani, miksi minut hylkäsi? Itse olen henkilökohtaisesti ollut näissä elämän tilanteissa koulussa, niin olen ymmärtänyt, että kyllä risti maksaa joskus. Ja en tee sitä turhaksi, etkö sinä ole tätä elämässäsi joutunut kokemaan. Uskon tällä tavalla, että jokainen, joka haluaa elää jumalallisuudessa, haluaa kantaa se risti, oli se sitten painavempi tai kevyempi. Mutta yhden asian tiedän, ei täällä mennä kuulkaa sillä lailla, että minä vaan menen tästä niin kuin minä tahdon. Täytyy vanha elämä jollakin tavalla tulla siihen ristin alle, niin että se saa kokea, että minunkin elämässäni tulee ne elämän tilanteet, että mä tiedän, Herra, jotakin voin antaa arvoa sille, että Jumala, minä tarvitsen sinua. Minä joudun löytymään Jumala sinun väkevän kädesi alle, että sinä saat kohdata minua, antaa aivan niin kuin uutta voimaa minun elämääni, elämän leipää, että mä saisin syödä siihen tilanteeseen, mihinkä mä tarvitsen. He loukkaantuivat tällä tavalla Jeesukseen ja sitten Raamattu kertoo siitä, että kuinka he jättivät Jeesuksen tuolla tavalla elämästään pois ja monet lähtivät siitä pois. Mieleeni tulee eräs sotaherra, sieltä oli vain se 1600-1700-luvulta, luin joskus tällaisen tarinan, joka on tosi tarina. Tämä sotaherra oli sellainen herra, hän oli kensartti arvoltaan ja hän oli sota tuossa maassa ja hän pyysi sitten näitä vapaaehtoisia.
pyysi, menee keskustelemaan heidän kanssaan ja sanoo, me tarvitsemme sotilaita. Me tarvitsemme miehiä sotaan, sillä isänmaa huutaa vapautta ja ei ole miehiä. Me tarvitsemme, jotka puolustavat isänmaata. Niin sieltä jostakin tulee vähän rintakaarella eräs kaveri kädet taskussa ja sanoo tällä tavalla, no mitä se saa se mies, joka sinne tulee. Niin sotaherra sanoo siinä, vähän aikaa katselee, hikeä, verta, jopa kuolemaa, sanoo tämä sotaherra, mutta pitää pienen tauon, mutta saa myös vapauden, saa tulevaisuuden, saa sellaisen rauhan, mikä voi vain tuottaa sotilas omaan elämäänsä, mutta sinua ja minua tarvitaan siihen. Tiedättekö, ajattelin tätä tapahtumaa, niin koi siinä. Kyllä se näin kuulkaa on. Kun Kristi tulee meidän elämäämme ja se alkaa painaamaan. Kun aletaan kysymään Jumalan tahtoa meidän elämässämme, niin tiedättekö, sitä ei saa mistään halpahallista. Sitä ei saa näiltä torilta eikä markkinoilta. Sitä ei saa mistään K-kaupoista. Vaan mistä se saadaan? Se saadaan Jumalan maailmasta, taivaasta. Ei ole muuta nimeä sulle ja minulle annettu, missä me voisimme toteuttaa ristin voiman. On vain Golgatan keskimmäinen risti, jossa huudettiin meidän tähtemme, se on täytetty. Jos me haluamme elää Jumalan tahdossa, niin että tämä meidän vanha elämämme väistyy meidän elämästämme, niin olemmeko me valmiit kantamaan silloinkin, kun tulee hikeä, silloin kun tulee taisteluja, silloin kun tulee kouluja, sellaisia kouluja, että sinä saat päästä todistusta tässä ajassa. Mutta joskus voi kuulla hyvän äsken, hyvä sinä, hyvä palvelija. Halleluja. Kyllä tämä aamenen paikka. Kiitos Jeesus, että sinä liikut täällä pyhän henkesi kautta. Puhun sen vain, mitä Jumalan henki mun sydämelleni laski. Ensimmäinen korintolaiskirja ensimmäisessä luvussa jakeessa 18. Mitä riski on loppujen lopuksi? Se on hulluutta tälle maailmalle, mutta niille, jotka uskovat sen, se on voima. Se on Jumalan voima itse kullekin, jotka uskovat siihen. Eli jotka tarttuvat ristiin naulittuun Jeesukseen. Jotka ottavat siitä kiinni, niin siellä alkaa Jumalan virrat liikkumaan meidän elämässä ja sisimmässä. Ja tiedättekö, että kyllä se on valtavaa, kun on oikein hautavaipumien joukossa. Ei se ole aina vihreitä niittyjä, virvoittavia vettä. Siellä paimen lauseessa sanotaan myös kuoleman varjoissa laaksoissa. Mutta hän on sielläkin. Sielläkin on ristin mies meidän keskellämme, meidän kanssamme. Hän tekee uutta meidän elämässä silti, vaikka me välillä uuvumme, väsymme. Silloin kun me väsymme oikein kovasti, hän ottaa sinut ja minut syliinsä. Isä ottaa niin kuin lapsensa, pitää siinä ja hoitaa niin kauan siinä, että jälleen jaksamme ottaa sen riski ja kantaa jälleen palan matkaa sitä. Me tarvitsemme ystävät tätä. Mutta ystävät, vaikka koen näin, että se on risti on Jumalan voima ja se on voitokas paikka meille ja kyllä me tiedetään itse kukin, että se on sellainen elämässämme, että ristillä on sellainenkin tarkoitus, että se on myös tappoväline. Se on tappoväline meidän elämässä. Niin kuin se oli tuossa hetkessä Jeesukselle, vaikka hän antoi oman elämänsä. Mutta se on tappoväline, mihin? Meidän vanhaan aatuun, meidän vanhaan elämäämme. Se on sellainen, niin kuin arvonatri. En tiedä, veljet varmaan muista arvonatri Ruotsista. Hän perusti paljon näitä määrättyjä tämmöisiä niin sanottuja, ei pelastusarmeita, vaan näitä, mikä se nyt on tämä, alkoholistien tämmöinen apu siellä se oli, mutta en muista nyt sitä nimiä, mutta herra sen nyt tietää tässä.
Niin Arvo Natri sanoi tällä tavalla joskus, oli Raamattu koulussa ja sanoi, hän on 50 vuotta ollut Henkka Jumalan lapsi ja seurannut hänen. Mutta usein se tulee sieltä kellarista, se vanha Aatu. Ja tiedättekö, hän sanoi sellaisen sanan ja sanoi itsekin meille, itselleni ja sinulle. Älä anna koskaan vanhan elämäsi kummitella. Se vie sinut sellaisiin elämän tilanteisiin. Sen tähden olen aina yrittänyt pitää vasaraa ja nauloja mukana. Miksi? Että tiedättekö, mä oon viheliäinen mies. Mä oon sellainen mies välillä, että jos ei Jumalan henki taltuta ja pidä minua aisoissa, niin me olemme, tiedättekö, viheliäitä ihmisiä. Se vanha Aatu vain tulee sieltä kellarikerroksesta, sanoo taas, minä olen tässä. Mutta silloin, kun meillä on vasara ja meillä on naulat, niin me voimme mennä noiden nauloja vasaraiden kanssa tuonne Golgata ristille ja sanoa, vanha Aatu ristille, älä kukkoile. Sinä olet siellä Jeesuksen nimessä. Sinulle ei ole valta annettu, koska hän teki minut uudeksi luomukseksi. Hänen henkensä tuli minun elämääni. Hän teki uutta sinussa ja minussa. Kun Jumalan henki tuli, kuoleman pitää väistyä. Elämä alkaa tekemään työtänsä. Kiitos Jumalalle. Me tarvitsemme henkeä, että emme olla kuoleman tilassa. Että se vanha elämä, sen kanssa me ei. Sillä pitää kuulkaa. Se pitää naulata. Ja olen joskus ajatellut tämän vasara. Se pitää olla sellainen kallio. Se pitää olla Kristus sinun ja minun elämässä. Ja nämä viisi haavaa naulalla lyötyjä. Se voi olla Jumalan pojan veri tänä päivänä. Se voi olla Jumalan pyhä henki sun elämässä. Se on Jumalan seurakunta. Se on totuuden pylväs ja perustus, jolla lepää Jumalan kunnia. Ystävät, me tarvitsemme näitä nauloja matkallemme. Ei sitä kukaan toinen tee sinun puolesta, vaan sinä joudut henkilökohtaisesti omassa elämässä tekemään tämän. Kiitos siitä Jumalalle, että siinä voi tapahtua sillä lailla, jos ei meidän vanha Aatu saa olla ristillä. Siinä voi tulla sellainen tilanne, että se tuo kaikkia kotkotuksia ja tuoksuja meidän elämässä vanha elämä. Ja silloin voi tapahtua niin kuin ilmestyskirjassa 3. luvussa. Jakeessa 1 sanotaan, kun Jeesus käyskenteli siellä seurakunnan kesken. Ei ainoastaan Sandrian seurakunnan kesken. Kyllähän kävi muuallakin. Mutta tuo Sandrian seurakunnan keskellä, kun hän sanoo, minä tiedän, hän tiesi teot. Sinulla on se nimi, mutta olet kuollut. Minusta tämä on vakava kirje, kun tulee tämmöinen kirje. Jos tämmöinen kirje tulee jollekin seurakunnan, vaikka tänne Kankaanpään vapaa seurakuntaan tai helluntain seurakuntaan, niin kuulkaa se, vapisuttaa, että voiko tämä olla totta, että Jeesus pani tämmöisen kirjeen mun elämääni ja puhuu minun sisimpääni. Että mä voin olla kuollut ja silti mulla on nimi, minä elän. Ystävät, tänäkin päivänä Jumala haluaa syvempää elämää tänä aikana, kun ollaan lopun ajassa. Jumala haluaa sillä lailla, että me teemme pesäeron määrättyjen asioiden kanssa ja elämme sitä vanhurskauden pyhityksen elämää. Pyydämme sitä, että Jumala, jos minä olen vajavainen ja heikko, niin kuin olenkin. Mutta tiedättekö, Jumalan sana, Jumalan seurakunta, yhteys, oma semmoinen valvominen omassa elämässä. Ja kun mä tarvitsen, mä olen heikko ja vaivainen, mä juoksen nopeasti Jeesuksen veren turvaa, veren suojiin. Niin tiedättekö, uudistus tulee. Me emme ole kukaan täydellisiä. Sen takia mä olen miettinyt monta kertaa, miksi Jeesus sinä menit Sandrian seurakuntaan. Miksi sinä puhuit niin vakavasti sinne, että he tekisivät parannuksen. Niin tiedättekö, tänä aamuna Jumala nappasi mun siitä kiinni. Ei hän tullut sinne syyttäjänä. Ei hän tullut syyllistämään heitä. Ei hän tullut antamaan heille tuomiota. Ei hän tullut sitä varten, hän poliisina olisi jotakin siellä tehnyt. Ei. Ei hän tullut sitä varten siellä seurakunta. Vaan minkä tähden? Mä tulin sitä varten, koska minulla oli hätä. Minulla oli huoli siitä joukosta, kun oli tahranneet jollakin tavalla vaatteensa.
Minä halusin, että he uudestaan tulevat minun lähelleni ja saavat kokea jälleen verojen peson elämässään. Kun sinua ei ole hopealla eikä kullalla lunastettu, vaan millä Kristuksen kalliilla sovinto ja lunastus verellä. Tämä huutaa tämä veri sellaista voittoa tänäkin iltapäivänä tässä kokouksessa, että veri puhdistaa kaikista synnistä ja vääryydestä. Kun Jeesuksen veri tulee johonkin, niin kuule, sitä älköön ihminen sanoiko enää epäpyhäksi. Kuka Jumala antaa oman leimansa lapsiinsa. Ja tänäkin iltana mä koen, tiedätkö, Jumala huutaa meidän puoleemme, koko seurakuntilla, kankaan päässä. Oli ne sitten millä nimikkeellä tahansa, niin Jeesus sanoo, minä olen tullut sitä varten, että he uudelleen heräisivät näkemään minä tulempia, hakemaan seurakuntani ylös tempaamalla kotiini taivaaseen, sinne missä alkaa sellaiset juhlat. Ja tiedättekö, loppuhuimentuma on siinä, ei ole vain tuo ylösnousemun, vaan on se voima, kun hän tulee. Hän hakee omansa. Ja olit vähän heikkokin ja vajavainen, eikä täyttä aina niin valtavaa uskoa, kunhan sulla on suuri Jeesus. Kun sulla on suuri Jeesus, niin alkaa kukaan lyyti kirjoittamaan toisenlaisella kirjaimilla sinun ja minun elämään. Me saamme kokea jotakin sellaista, että hallelujaa, mikä on ihanaa, kun vapaus tulee. Kun Jeesus koskettaa, niin silloin jaksaa sitä ristiäkin kantaa elämässä. Jeesus tuli tuohon seurakuntaan. Ja vaikka hän joutui siinä niin kuin herättämään ja nuhtelemaan, niin mä näen, että me olemme tässä ajassa vieläkin. Me olemme tässä ajassa, mitä oli silloin. Nämä seurakunnat puhuu lopun ajoista. Me aivan näemme, että tulee olemaan tällainen tilanne. Tulee olemaan juuri samanlaista. Tulee olemaan kylmyyttä, penseyttä, tulee olemaan monenmoista lihallisuutta, ylpeyttä. Teidän omasta joukostanne nousee monia sellaisia, jotka eivät hyväksy ja loukkaantua toinen toisiinsa. Juoduvat ja tekevät mitä vaan. Mutta tiedätkö, Jeesus on tullut tähän lopun ajan seurakuntiin. Miksi? Herättämään. Valvokaa, sillä minä tulen kuin varas. Minä tulen yhtäkkiä ja minä hajen ne, jotka ovat valmiina. Minä nouran ne, jolla on niin kuin sisäinen tutka, se niin kuin sineetti sydämessä, pyhän hengen sineetti, että nyt lähdetään, meni sitten yöllä takapäivällä. Toinen otettiin ja toinen jätettiin. Mutta ei meitä vahingossa kukaan jätä. Ei varmasti Herra ja pyhä henki jätä meitä. Pyhä henki lähtee myös meidän kanssa. On se jotakin valtavaa. Ei ole. Kiitos Jumalalle. On se mahtavaa, kun Jumalan henki koskettelee ja alkaa oikein siellä jupiteeraamaan ja puhumaan sinulle ja minulle. Mutta olen ajatellut sitten niin kuin Marian elämää sillä lailla, että kun Maria kaksi yötä tai kolme päivää, mutta kaksi yötä, hän varmaan menee niitä taisteluja sisäisessä maailmassa ja kokee sitä, että mitä sinun tulee takaisin. Nyt kun mun herrani on kuollut ja tulee ne takaisin ne riivaajat ja ne, että varmasti häntä pelotti. Mutta Raamattu sanoo ikävä. Hänellä on niin sisäinen ikävä ja ennen kuin vielä aamu varhain on, niin on pimeä, että hän lähtee hauraalle. Hän lähtee yksin hauralle. Ja tiedättekö, näin se on meidänkin kohdalla. Ei me voi, kun me lähdemme hauran tielle, emme voi koskaan ketään ottaa toveriksi, me emme mukaan ketään. Me joudumme siellä omat itkumme itkemään siellä hauran luona. Niin kuin Maria siellä kokee sitä, että mitä Herra. Ja se ajaa se jotenkin se sisäinen kaipuu. Ja näin se on meidänkin kohdalla. Silloin kun me koetaan tällaisia elämän kouluja ja vaikeuksia, tuntuu, että niin tulee valtava pimeys elämään. Niin tiedätkö, silloin on hyvä itkunsa itkettävä. Ja kun ne itketään Herralle, silloin, tiedättekö, saattaa tapahtua jotakin valtavaa Marian elämässä. Kun hän on siinä, vaikka hän näki niitä enkeleitä, ei se herätellyt häntä. Mutta kun Jeesus tulee areenalle ja sanoo vain sanan, Maria,
Silloin taivas kirkastuu tuon naisen elämässä. Ja silloin vähän katselee vapahtajaansa. Minun Herrani, minun vapahtajani. Ja on valtavaa kuukaa. Joskus siellä kuoleman kamppailujen keskellä, kun hän tulee sinne ja sanoo nimen, Henry, minä olen tässä. Silloin täytyy suuremman, oli se sitten mikä tahansa, kun suurempi valta astuu, niin täytyy muiden vallat alistua tuohon elämän tilanteeseen. Kun Maria on siinä ja kokee tuo valtavan asian ja kuulee siinä. En tiedä, ystävä, miten sinun elämäsi, olen itse laittanut käden sydämelle, elääkö mun Jeesus tänä päivänä? Vai onko hän vielä haudassa? On hyvä terveellä tavalla tutkia sillä lailla raittiilla tavalla omaansa elämäänsä, ihan sanan peilin valossa. Ja jos on näin, ystävät, sinun ja minun kohdalla tuo samaan itseni tähän samaan tilanteeseen. Jos sinun elämässä on tullut tällaisia Marian elämän tilanteita, tai sitten onko tullut tätä seurakunnan tilannetta, että on tullut tahroja tavalla tai toisella elämääsi. Se ei tarvitse olla aina syntiä, eikä Raamatussa on se, mikä painaakin, niin pankaa pois. Se, mikä painaakin. Joskus on hyvä panna vartija suullekin, ettei se puhuisi ihan kaikkia. Joskus Jesajan kohdalla jouduttiin ottaa tämäkin alue kiinni ja monen muunkin kohdalla. Ja uskon näin, että sinä, joka koet, että mä oon kuolemaisilla, mä tarvitsen jotakin elämää uudelleen. Ja sinä, joka kuuntelet siellä netin kautta, ja me, jotka olemme täällä, tiedätkö, Jeesus on täällä juuri sitä varten. Hän on itse elämä. Hän on itse tuo ylösnousemus. Tiedättekö, niin kuin Marian kohdalla tapahtui valtava muutos. Hauta oli tyhjä, Jeesus elää. Jeesus tuli lähelle ja tänä päivänä tässä hetkessä Jeesus tulee sellaisena. Ei tule enää siinä risti, vaan hän tulee Jumalan pojan kuninkaana sinun lähellesi ja sanoo, minä tahdon puhdistu, että sinä saat jälleen puhtaat ja valkoiset vaatteet omaan elämään. Huudan sinulle, niin kuin Jeesus sanoi, tule ulos haudastasi. Tule ulos sinä, Henkka, taikka Matti ja Maija. Tulkaa ulos te hengettömät. Tulkaa ulos te, jotka olette kuolemaisilla. Niin tämä Jeesus, joka on täällä, niin suurella eellä sanon, hän on elämä. Ja kun ylösnousemuksen elämä tulee hänen omiinsa, silloin sinä elät. Silloin on kuolema väistynyt myös sinunkin elämästä. Noustaa ylös. Painamme päämme rukoukseen. Taivaallinen Jumalan poika, olen tehnyt sen, mitä sydämeni olet laskenut. Rukoilen tässä ja nyt, pyhä henki, kirkasta, että Jeesus elää. Isä, näet, Herra, miehiä ja naisia. Täällä saattaa olla monenlaisia Marioja tänä päivänä, Mattia ja meikä Manneja. Mutta Jeesus, sinä tunnet, että tarvitset todistuksia meistä. Tule nyt, Jumalan poika, ja tee uudeksi kaikki. Anna minun olla tässä ja nyt valmis. Anna kolkatan siunattu veri puhdistaa mun elämäni lunta valkeammaksi. Jos Herra on mieliäisyyttä, niin Jumala rakas, anna kuoli isku sillekin. Jumala, älä anna meidän kukkoilla olla suuria, vaan anna meidän olla, Herra, sinun palvelijoitasi, pieniä, Herra, juoksupoikiasi ja tyttöjäsi. Jeesus, kirjoita tässä hetkessä Kolkatan verellä sisäiseen sydämeemme elämä. Poista sieltä kaikki muut alueet ja voimat.
Ja jos joku on täällä, Herra, sirottu, niin vapauta. Sinulla on siihen valta. Ja kun olemme tässä rukouksessa, kysyn Jumalan palvelija Jumalan sanan edessä. Onko täällä joku? Täällä on monia Herran palvelijoita, jotka ovat pyhittäytyneet ja eroittaneet. He tulevat siunaamaan ja rukoilemaan. Raamattu sanoo näin. Kun he päästävät täällä maan päällä jonkun, se päästetään taivaassa. Oletko ymmärtänyt asian oikein? Jos joku painaa, niin näillä velillä ja sisarilla on armoitus Jumala antanut, kun he sanovat käsky sanan sun elämään. Ja julistavat Jeesuksen veren Golgatan voiman sinun elämääsi. Sinä vapaudut. Kaikki valtias Jumala, me kiitämme sinua tänä päivänä siitä, että sinä lähetit poikasi Jeesuksen Kristuksen Golgatan keskimmäiselle ristille kuolemaan meidän syntiemme tähden. Sanoit, että se on täytetty ja sinä täytit kaiken sen, minkä annoit isä pojallesi tehtäväksi. Sinä suoritit kaiken sen pelastussuunnitelman. Ja meidän ei tarvitse tehdä suorituksia mitään, vaan vastaanottaa se armo Kristuksessa Jeesuksessa. Herra, sä näet meidät jokaisen täällä. Näet myöskin ne ystävät, jotka ilmaisivat itsensä käden nostolla. Tiedät, mitä heidän sydämensä kuuluu. Kiitämme siitä, että Pyhä Henki, sinä tiedät jokaisen ihmisen sisäisen maailman. Tiedät, mistä lähtökohdista me itse kukin olemme tulleet tähän tilaisuuteen. Herra, sinun tahtosi on antaa meille tulevaisuus ja toivo. Rauha ja armo ja anteeksi antamus. Saamme itse kukin kätkeytyä sinun armosi ihmeelliseen vereen ja suojelukseen. Jää siunaamaan ihan jokaista pyhän kalliin nimesi tähden. Aamen.